Mielenkiintoinen kavaus. Sattuu kenenkään. RP on ollut pelaajavalmentaja Olli Holopainen, 6-2 voitti taas mennä peli aika lailla putkeen. Peli meni just niinku mietittiin ja tunnettiin, että oltiin niin pienellä rosterilla liikkeellä, että tiedettiin, että meillä ei ole yhtään varaa lähteä juoksemaan pallon perässä ja pelattiin oikeastaan pelkkää paikkaa. Vastustaja ei päässyt painamaan siinä oikein läpi. Tiedettiin, että kaveri aika paljon tykkää laittaa poikittaessa juttuja tuosta hyökkäystuen läpi. Ne kun otetaan pois, niin pärjätään ja näinhän siinä oikeastaan käy. Mistä johtuu, että teillä oli kuitenkin vain noin vähän miehiä matkassa? Viime viikonloppuna pari peliä Eloa vastaan ja siellä sattui ja tapahtui ja 5 pelaajaa jäi sille reissulle ja sitten siihen päälle muutama ulkomaanmatka ja tämmöstä. Niin 10 avainpelaajaa tai sanotaanko, että normaali kokoonpanon pelaajaa oli pois, mutta Divarista nostettiin tuossa Klintrupin Paavoa, oli kyllä kentän paras pelaaja tänään, että aivan huikea esitys kyllä Divarin. Eli voi sanoa, että laatu korvaa määrän. Joo, näköjään, että tähän vielä kuitenkin se yksi kenttä saadaan, niin pystytään vähän pistämään painettakin, että nyt tuo oli vähän tuommoista asemasottoa, mutta jos pelataan niillä ketä on, että ei siinä auta paljon. No peli jatkuu sitten huomenna Jämsässä, jäikö vielä paukkuja jalkoihin huomista peliä ajatella? Toivottavasti jäi, että ollaan ennenkin me totuttu tähän, että me aina pelataan tuplapelit vieressä, niin ei ole meille mitään uusi homma. Pienellä porukalla ollaan ennenkin pelattu, niin eiköhän me huomennakin hyvä esitys saada, että siellä on kova porukka kyllä odottaa. Kiitoksia ja tsemppiä huomiseen peliin. Kiitoksia. No niin, EPA TT-päävalmentaja Janne Hahtela, taululla luvun 2-6. Miksi näin? No niin kuin tuosta Ollin kommentista kuultiin, niin kaveri pelasi niillä miehillä mitä niillä on, niin just sillä tavalla kun pitää pelata ja meidän ei oikein maltti riittänyt ja ei oltu ehkä ihan hyvällä jalalla, ei oltu liikenteessä. Ja kaikki muutkin meni vähän, että varmaan kaverit luuli tossa, että kaverilla on 10 henkeä ja kävelemällä voitetaan tää peli, niin kuin se vähän siltä näyttikin. Ja oli onneksi helvetin hyvä tappio, että tää opettaa, että nöyrä pitää olla ja jos meinaa tässä sarjassa pistetään. No ensi viikonloppuna vieraspeli Hyvinkään Rangersia vastaan. Siinähän on hyvä paikka ottaa niin takaisin taas niin peli-ilo esille ja 2 viikon päästä RP-Oulu tulee tänne uudestaan, niin siinä on jo aika nopeasti revanssin paikka. Joo, kyllähän niinku varmasti sarjan paras porukka Oulu ja tuommoisella miehistömäärällä ja muuta. Ja
siinä tosissaan kun vielä 10 uutta kaveria, niin ei ainakaan helppoinen se peli, mutta ensi lauantaina eikö uutta matoa koukku ja Rangsin kaatohan se on lähettävä, että sehän on tavallaan meidän pääpostistoja tässä vaiheessa, että niitä pitää pistetä repiä, jos meinaa playereihin päästä. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Tsemppiä Hyvinkään. Kiitos.